Morjesta pöytään. Mulla oli eilen juhlapäivä. Mut tuli 22 vuotta raitista elämää. Eli raittina huumeista ja alkoholista 22 vuotta. Ja me pääsin sitä juhlistamaan menemällä yövuoroon tänään pikku nuhanehäisenä. Ja huomenna kuvataan Kaapon kanssa jaksoa erittäin väsyneenä, kun Kaapokin taitaa olla yövuorossa. Aiheesta ahdistus. Olin eilen siis juhlistamassa tätä raittiuttani ja tuli semmoinen kaveri siellä ryhmässä kertomaan mulle, että se oli lopettanut päihteiden käytön, kun oli kattonut meidän podcastia ja aloittanut itsensä hoitamiseen. Tuollaisia on aina niin kiva kuulla, että tämä meidän podi jeesaa oikeasti jotain. Että se ei ole vaan semmoista niin kuin hauskaa ja mä ajattelen, että semmoista arvoakin voi yritetään antaa siellä ja niin kuin auttaa ihmisiä, koska ei siinä oikein muuten mitään järkeä ole. Mutta kiitos kaikille ja